Moi, se on Pelaat 2 täällä ja täällä mun vieressä on Olisiko YT20? me kuvataan tänään Foot 7 Draft Simulatoria. Mä en tästä mitään muuta. Niin se, no mä kuvan. Ai mulla on noin paljon rahaa. Ai niin. 8 tonnia. Avataan siis häpä. Oi, Bailey ekasta. Näytä. Onks? No niin, nyt tulee näitä. Kasi. Jos nyt tulisi näitä pelaajia, Aubameyang. Martinez. Di Maria. Marciano. Miksi nyt ei tule hyviä pelaajia? Ai. Oblak. Joo. Nyt loppuu manit kesken. Loppuu ihan pian manit kesken. No jatketaan. Pistä vähän helmaa. Ja nyt voitais mennä 4-3-3 attackin pelaan. Mennään tällä pelaajalla Bailey. No niin. Oh! Näytä. Mä arvaan minkä saatat. Joo. Nyt joku hyvä. Higuan. Se on hyvä. Oh. Valtonen, mulla on ollut tässä parhain on 191 ollut. Nykyään voi saada joku 100. Mä oon saanut 194. Muistatko että sä kuvaat? Nyt on 191. Tai 91 on nyt tällä hetkellä. Nouseeko sitä yhtä vai laskeeko sitä? No kun se ei tiedä mitään. Kotaan saadaanko parempi maalivahti. No niin, nyt tuli Oblak. Oh! Vidali. Pistää se tohon. Sitten näitä vihasteja tulee. No okei. Okei, toi oli parempi. No niin, nyt tuli parempi se Anna.
Noin. Kato, valtanen. Ei tää oo huono. Nice. Mä koitan saada tästä jotenkin toi 192. Onks noloa? Oh. Hyvä tää oli video. Kun mikään ei se voi jäädä tähän. Jos tulisi paremmin manageri. Ei. No. Otas linkkiin noin. Tää jäi tähän. 169. Älä. No mä lähdin sen. Menin peliin. Rolle Eriksen, Ronaldo teki maalin. Ja Neymar, Rolle teki hattutempo. No niin, 5-0 voitettiin. Cavani. Me taidettiin hävittää. Hävittiin 4-2. Vähän tämmönen glitchi. Ei tehnyt. No, ei aina Dani Alves pitää tulla. Aina. No niin, tuu joku. Tietenkään ei tuu. Tää hirveän hyvää. Mikä mainos sä taas oot? Odottakaa. Joo, moro. Oikeesti, tää ei mene hyvin. Tehdään vielä 1 drafti ja sit mä luovutan oikeesti. Kun ei näistä tuu niin mitään. Koitetaan tehdä kokonaan Premier League, jos tää tulee no niin, eli ei tehdäkään. Koitetaan tehdä kokonaan La Liga. Tee tiimi. Odota. Koitetaan mahdollisesti tehdä kokonaan jotain sinisiä kohteja, ihan mitä vaan sinisiä kohteja. Jos ei tuu, niin sit pitää valita paras pelaaja. Ei vaan ihan minkä vaan. No katso mikä kärki. Kaikki mikä on sinisiä. Ihan mikä vaan. Ihan mikä vaan, sinisiä pitää olla. Niin. Ja sit tää, et niinku, jos ei saa, niin paras. No tässä on 3 parasta. Tää niinku omasta mielestä ehkä paras. 7.
Ei. Ei. Kumpi? Okei, mä otan LB, koska mulla on ihan pass. Oi jes. Ei tuon sininen kohti. Ei. Mitä? Ei. Piti ottaa sininen, jos tulee sininen. Sterling. Oi juu. Ui, CB, kieli. Joo, sori. Jo anteeksi, tuossa tuli soitto. Eli nyt jatketaan. Se oli yksi äitin kaveri, ketä soitti. Ei. Hei moi, tervehdys. Mä voisin lopettaa tän draftin jälkeen tän videon. Meinaa... Mä vaan haluan. Tää loppuu ihan pian. Yhden on. Tää ei kyllä mennyt hyvin, mutta mä pelataan tää peli loppuun. No hävitti ekaa pelistä. Ai vitsi mun jalka. Se video on kestänyt 13 minuuttia. Tää oli ihan Täältä ei tullut mitään. Ei mitään paitsi Bale. Mut ei mitään muuta. Tee siitä yhdestä toisesta putista tommosesta jutusta, missä päkkeellä vaan avalla päkkeä vaan. Joo. Mut en mä tänään sitä tee. Mut me lopetetaan nyt tää video tähän. Painakaa tykkäystä ja tilatkaa. Se on heippa hei.